Kiitos kaikille ja hyvin jaksoitte. Hyvät ystävät, olemme kokoontuneet tänään täällä vastustaksemme kriisin vaikutuksia vastaan, joka toistui 2008. Kriisi jatkuu ja on edelleen käynnissä työväen luokalle ja pientuloisille tiukan säästöpolitiikan määrämisestä ja julkisten palvelujen vähentämisestä huolimatta, myös huolimatta siitä, että työlainsäädännöt on mukautettu työnantajien ja kapitalistien hyväksi muun muassa Suomen eri hallitusten toimista. Kriisien takaa ja sen edistäminen ovat aina työväen luokan ja erityisesti yhteiskunnan haavoittuvien niskoilla, kuten naisilla, eläkeisillä ja niin edespäin. Kriisin jatkuminen on luonut mahdollisuudet äärioikeistolaisten ja lähes fasististen ryhmien sekä pakolaisvastaiden liikeiden liikumiselle ja kasvulle. Trumpin ilmestyminen rasistien hallitusten ja puolueiden hallitusten ja puolueiden valtaannousu ja kasvu monissa Euroopan maissa on selkeä esimerkki tästä. Trump ja muut kapitalistijohtajat sekä oikeistolaiset että rasistiset puolueet valehtelevat ihmisille ja kertovat työttömyyden syyksi pakolaiskriisi. Suurvallat keksivät ja luovat terrorismin ja ääri-islamilaisliikkeet ja ovat niiden takana taloudellisesti, jota voivat pitää ihmisten huomioita pois yhteiskunnan tärkeimmistä ongelmista ja kertoa heille, että ongelmana on terrorismi ja pakolaisyhteisö. Näillä toiminnoilla he yrittävät viedä ihmisten ajatukset harhaan ja pelotella heitä turvallisuusasioilla, joten ei kiinnitettäisi huomiota yhteiskunnan taloudellisiin ongelmiin. Tosiasiassa on, että sota, turvattomuus, köyhyys ja työttömyys ovat pakottaneet Lähi-idässä ja Afrikassa olevia ihmisiä hakemaan turvapaikka itselleen eurooppalaisista maista varantamalla henkeään. Nämä pakolaiset ovat yhteiskunnalle pääoma eikä taakka. He ovat ilmaisia pääomia. Heistä on paljon hyötyä yhteiskunnalle, jos heitä autetaan ja integroidaan yhteiskuntaan oikealla tavalla. Jotta he voivat käyttää luovuutta ja kykyään ja olla mukana sydämellä. Pakolaisten merkittävä rooli kehittyneiden eurooppalaisten ja amerikalaisten yhteiskuntien menestyksessä ei ole kenellekään epäselvää. Oikeistolaiset ja ääriryhmät kutsuvat maahanmuuttajia ongelmiksi yhteiskunnalle. Itse asiassa, koska maahanmuuton vastaisilla liikeillä ei ole toimiva politiikka talousongelmien ratkaisuihin. Minä olen yksi näistä maahanmuuttajista, joka on tullut 15 vuotta sitten Suomeen. Koen itseni yhteiskunnan jäseneksi osaamisen, taito ja tietojen kanssa. Meidän ei tule antaa kenellekään hyökätä niin helpolla pakolaisia ja maahanmuuttajia vastaan. Meidän edistyksellisten ihmisten ja vasemmistolaisten liikkeiden velvollisuus on pyrkiä auttamaan turvapaikan hakijoita heidän turvapaikan haun prosesseissa ja auttamaan heitä pääsemään yhteiskunnan sisälle parhaalla mahdollisella tavalla. Heillä on oikeus saada ihmisarvoisen elämän ja nautia yhteiskunnallisista yhteispalveluista. Sillä voidaan estää heitä liittymästä ääri-islamilaisiin ryhmiin myös. Hyvät ystävät, työläiset tarvitsevat maailmanlaajuisia taistelua ja solidaarisuutta epäoikeudenmukaisuuden ja kurjuuksien lopettamiseksi, jota voidaan luoda vapaan ja tasa-arvoisen maailmaan. Meidän työläisten ääni tulee olemaan yhteinen. Kiitoksia.
Kiitos kovasti viisaista sanoista, Martsia.